first it was like a little quarantine in Slovakia and then training camp like 2 days, but there was not a full team because some guys were still playing, but I think it was like... Perhän, mä en muista kumpi niistä voit. No. Ottaisin Timotti Hanta. Tilaa Liiga läpimurtokanava ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta läpimurtojaksosta. Tässä jaksossa TPS:n Juraj Slafkovski kertoo erinomaisesti sujuneesta Pekingin olympiaturnauksesta ja odotuksistaan ensi kesän NHL-varaustilaisuuteen. Red Bull läpimurto lämärissä kysymyksiin vastailee Pelikanssin Aatu Jämseen ja 7 sekunnin haasteessa kisailemassa ovat Jypin Ville Ottavainen ja Joakim Kemel. Ensimmäistä kautta TPS:n liigajoukkueessa pelaava 17-vuotias Juraj Slafkovski sai tammikuussa hienoja uutisia, kun hänet valittiin Slovakian olympiajoukkueeseen Pekingiin. We weren't practicing at the Gatorade, we were at a different rink. Something was going on here and we were coming back and I just looked through someone's phone on a Facebook and I saw the photo and my name was on there, so that's the first time I didn't know. It's a big accomplishment and I was so happy. I right away called my parents and texted my friends and yeah. First it was like a little quarantine in Slovakia and then training camp like 2 days, but there was not a full team because some guys were still playing. It was tough situation because some of our players had COVID and everything going on, some quarantine and some had like fake positive tests. So I think we had maybe like 2 or 3 trainings like together as a team. So that's pretty funny that we managed to play like that after not so many trainings. Pekingin jääkiekkoturnaus pelattiin NHL-mittaisessa kaukalossa. Euroopan sarjoihin verrattuna kapeammassa kaukalossa aikaa ja tilaa on merkittävästi vähemmän, mikä jo itsessään muuttaa pelin luonnetta. NHL-kaukalo tuntui sopivan erittäin hyvin isokokoisen ja taitavan Slafkovskin pelityylillä. The game style is a little bit different. I think the rink and the ice was a little bit smaller out there, so it was like quicker and there was not so much time for decisions, but first I had to like get into that, but I felt very, very good after a couple minutes on the ice. First game was actually, I felt pretty good because it was against Finland and I had a big motivation like to play good and even like show from our coaches, and I was texting with some teammates the day before. I couldn't wait to play against Finland. It was a great time. I just enjoyed every second and I tried to play my best game, so I wasn't really nervous. I of course I was thinking a little bit like yeah, but not so nervous. 17-vuotiaasta TPS-hyökkääjästä tuli Pekingin olympiaturnauksen suurin sensaatio. Slovakian joukkueen tähtipelaajaksi noussut Slafkovski voitti 7 maalilla turnauksen maalikuninkuuden ja pistepörssin. Maali- ja pistepörssin voitto oli B-juniori-ikäiseltä hyökkääjältä lähes uskomaton saavutus ja hänet valittiin koko turnauksen parhaaksi pelaajaksi. First I didn't believe that I can score that many, but I was like in a different role. I was playing like with the four line, try to defend more, and but then as the tournament like went and we scored a couple, so my confidence went up and I saw that like always when I try to shoot it as much as I can, it goes in. So yeah, I went like to higher and higher in the roster, which I was pretty happy playing with that good players like Leitzman were. So I was happy about my role and yeah, that was just a great time. It feels great. I didn't believe that this can happen in 17, and I'm so happy that
I showed that I can play hockey. Pekingin olympiakisoissa oli koronan suhteen tarkat pelisäännöt ja pelaaja testattiin päivittäin. Yleisellä tasolla Pekingin reissu vastasi Slavkovskin ennakko-odotuksia. It was really strict. I thought it maybe will be more free, but yeah. Yeah, I was thinking maybe the food will be better, or like I heard in Pyeongchang like 4 years ago, food was much better. So I was surprised with that, but otherwise everything was like I thought it will be like. Kahdesti verkkoa heiluttanut Slavkovski nousi ratkaisijan rooliin myös pronssiottelussa, kun Slovakia voitti Ruotsin lukemin 4-0. Olympiapronssi oli Slovakian jääkiekkohistorian ensimmäinen olympiamitali ja pronssijoukkue sai kotiin palattuaan sankarimaisen vastaanoton. I think Slovakia needed like some medal from either world championships or Olympics, so it's I think it's very important that we managed to win, and yeah, like picture showed so many people in the streets, and even like we had the stage out there and people came from all over the country, and it was just great. Also the bus without the roof was just a great road, and yeah, I enjoyed every second, and I'm so thankful that people came in there. Slavkovski oli jo ennen Pekingin olympiaturnausta yksi ensi kesän NHL-varaustilaisuuden kuumimmista nimistä. Loistavasti menneen turnauksen myötä slovakialaisen osakkeet nousivat entisestään. Maaliskuun lopussa 18 vuotta täyttävä hyökkääjälupaus pitää kuitenkin jalat maassa ja suhtautuu tulevaan NHL-draftiin rennoilla fiiliksillä. I think it will affect a lot like what team drafts me and where they want me to play. Of course I have a contract in here, so I think that's my first option, and or yeah, like then what the NHL team say, I think that will be important. Pronssijuhlien jälkeen Slavkovskia odotti Turussa lämmin vastaanotto. Yeah, like everyone was congratulating, and also I got some present from the management, and it was just nice time, and of course we had a lot of fun with the teammates in the locker room, like they were laughing and everything around, so it was nice. I was suspended, so I couldn't wait to play back in the TPS and just wanted to continue, and like my first 3 games wasn't really the best, but I think for the close future it will be better again, and I will play the same like I played in the Olympics. I hope we can go far, and I just hope we play good and we manage to win the tough games and score some nice goals, and of course it will be nice to get to top 3. Seuraavaksi Red Bull läpimurto lämäri vuorossa Pelicans hyökkääjä Aatu Jämseen. Ei ole tullut kyllä mitään erikoista, mutta on tullut että hieno rankkari. Mä osaan räppää. Ostasin timanttihampaat. Joku Lamborghini. Klassinen vesilasi tonne kypärälle. Brad Lambert. Jalkapallo strikeri. McDavid. Täällä on numerolla 97. Et mä häviäisin Rajaniemelle taitokisassa. No, mä olisin toinen laita. McDavidin keskellä ja Jack Hughes toisessa laita.
sanotaan, että mä oon Lahdesta, enkä Lahdesta. Los Angeles. No, tuli teiltä varmaan. Jo viime jaksosta tutussa 7 sekunnin haasteskaavassa kisailemaan pääsevät tällä kertaa Ville Ottavainen ja Joakim Kemel. No niin, Jokke. Nimeä 3 jypijoukkojen ulkomaalaista pelaajaa. Jan Skotka, Andre O'Brien, Reid Cardinen. Hieno. Sitten joukkueen pisin pelaaja. Samuel Helenius. Hyvä. Sitten nimeä joukkueen vanhin pelaaja. Mikko Salmi. No niin, hyvä. Aika helppoja ollut nyt alkuun, mutta... Sitten nimeä 3 Jypin pelaajaa, kenen sukunimi alkaa L:llä. Lahtinen. Lambert. Ai. Lahtinen, Lambert, Leinonen. Sitten viimeinen kysymys. Nimeä 3 vuoden 2021 draftissa varattua suomalaista. Samu Tuomala, Samuel Helenius, Ville Ottava. Nyt tuli summerin päälle. Oli. Ei keren. No niin. Onko niitä vielä? Ei, oliko se oli viimeinen. Sun vuoro. No niin, Ville. Nimeä pelaaja, kenen pelinumero on Jypin joukkueen suurin ja mikä hänen pelinumeronsa on? 95 Severin Lahti. Kyllä. Minä vuonna Jyp voitti CHL-mestaruuden? 2018. Kyllä. Nimeä Jypin pelaajien kansalaisuudet. Suomi, Ruotsi, Tsekki, Kanada. Kyllä. Nimeä 3 kolmekirjaimista SM-liiga seuraa. HPK, JYP, PPS. Kyllä. Nimeä SM-liigan viime kauden mitallisti joukkue. Lukko, TPS, kuka voitti kanssa? Tappara. Olisi ollut HIFK. Ei perhän, mä en muista kumpi niistä voitti. No. Seuraavassa jaksossa Kärppien Ville Koivunen mikitettynä ja Turku-Kuopio VHS Challenge.